Joo, miten menee? Se on Sami taas täällä. Ja tässä meillä on tämä Suomen halvin toimiva CRV. Eipä ole vieläkään. Eli halpa tää oli, mutta kyllä tästä vikojakin löytyy. Elikkäs ensimmäisenä meillä puuttuu tästä pakoputki. Ja putken pää meillä näkyy tuolla. Eli meidän pitää tehdä tästä akseliylitys. Ja tästä sitten jotenkin suoraan tänne taakse. Ja tässä mulla on tämmösiä yleismallin pakoputkiosia, mistä mä ajattelin väsäillä nyt sitten jonkunlaisen putken, joka tulee tuolta akseli yli. Ja sitten tänne. Sitten seuraava vika, eli meillä palaa mittaristossa ABS-valo, eli se on se lukkiutumaton jarrujärjestelmä. Ja silloin kun valo palaa, niin se järjestelmä ei ole toiminnassa. Ja katsastuksessa vaaditaan, että se pitää toimia. Ja tässä ei ole mitään pistokettä, mistä voi lukea vikakoodeja, joten viime videossa sitten me vähän poljettiin jarrua ja oikosuljettiin pari johtoa. Ja sen avulla sitten selvitettiin, miksi ABS-valo palaa. Ja syyksi meillä paljastuu täältä takaa kuskin puolen ABS-anturi. Ja tässä meillä on nyt uusi anturi hankittuna. Eli tämä tulee tänne takanurkkaan. Ja tässä oli sitä aika monta kiinnikettä. 7 kiinnikettä. Ja sitten tämä pistoke on tuolla keskellä autoa. Ja tämän alapuolella on käsijarruvairit, kardaani ja pakoputki, joten se on erittäin mukavassa paikassa. Mutta tässä meillä on uusi anturi. Toivottavasti me saadaan tällä sammumaan se valo. En kyllä usko. Ja toivottavasti me saadaan nuo anturin pultit auki. Ne näytti nimittäin aika ruosteisilta. Ja mä uskon, että ne saattaa olla alkuperäiset. Mä oon nyt suihkutellut irrotussöljyä sinne, mutta tässä on semmonen 96,7% mahdollisuus, että nuo tulee katkeamaan tuonne napaan. Ja sitten meidän pitää purkaa kaikki nivelet ja ripustukset sun muut, että saa napa pöydälle. Ja voidaan sitten porata ne pois sieltä. Ja sitten seuraava ongelma, meillä on täällä. Eli hitsaushommat on aloitettu. Vielä pitää pari pätkää lyödä sinne peltiä. Ja sitten ehkä vähän hioa. Ja vähän tuotekehitysmaalia. Ja sitten meillä onkin enää vaan yksi vika. Ja se on tuolla keskellä autoa. Eli tässä meillä on katalysaattori. Ja tässä meillä on uusi katalysaattori. Tuo pitää nyt sitten ottaa pois. Ja tämä pitää laittaa tilalle. Koska tässä on ollut päästöjen kanssa ongelmia. Ja tässä on kilometrejä. Lähemmäs 400 000. Joten luultavasti se on väsähtänyt. Tai sitten meillä on männärrenkaat loppuu. Ja tässä on vielä ruosteisemmat pultit. Verrattuna tuohon ABS-anturiin. Joten en tiedä miten tässä käy. Ei varmaan kyllä hyvin. Eli siinä meillä oli kaikki tiedossa olevat viat. Nyt me aletaan sitten niitä korjaileen. Ja nyt ensimmäisenä mä yritän vaihtaa ton ABS-anturin. Tai oikeastaan ensimmäisenä meidän pitää saada ne kiinni ruostuneet pultit pois. Ja mä ajattelin koittaa lämmittää niitä ennen kuin mä sitten katkaisen ne. Ja katkaisutyökaluna mä ajattelin käyttää tämmöstä pulttipyssyä. Tällä saadaan ne sitten ainakin katkaistua. Mutta koitetaan nyt eka vähän lämmitellä niitä. Ja sen jälkeen sitten koitetaan avata ne. Ja nimenomaan koitetaan. Mä nyt koitin varovasti lämmitellä niitä, mutta se tahtoo syttyä palamaan se vanha ABS-anturi. Joten mä en tiedä, että pitäisikö mun jotenkin polttaa se sieltä pois, leikata pois tai jotain ja sitten lämmittää kunnolla. Vai pitäisikö vaan sitten yrittää pulttipyssyllä paukauttaa ja sitten myöhemmin purkaa kaikki iskarit sun muut pois, että saa napa pöydälle, niin saa ne katkeneet pultit sitten pois. Mä tulin nyt siihen lopputulokseen, että mä otan pulttipyssyn käteen ja katon sitten, mitä tapahtuu. Ei se auta koittaa. Se lähti. Eikä puutu yhtään kiirettä. Jännä homma kyllä. No mutta vielä ei juhlita, koska meillä on vielä toinen jäljellä. Nähtävästi saatiin toinenkin pois. Ja vielä ihan ehjänä. Ei olisi kyllä uskonut. Ja uuden anturin mukana tuli sitten uudet, vähän pitemmät pultit. Koska tämä anturikin on paksumpi, jos vertaa vanhaan. Siinähän oli ohut, metallinen runko. Ja tässä on sitten tämmönen muovinen ja paksu. Eli niin kuin tästä näkyy, että se on aika ohkainen tämä runko. Vielä pitää ottaa nuo kiinnikkeet pois. Ja olikohan niitä nyt 7. Joten mä koitan napata ne irti siitä. Sitten asennetaan uusi anturi. Ja sitten testataan, toimiiko se. Ei se auta kuin asentaa ja testataan.
Eli tässä meillä on nyt vanha ABS-santuri ja uusi on nyt tuolla paikallaan. Ja kaikki nämä klipsut on laitettu kiinni ja pultit sun muut. Tuossa oli muuten yksi pultti, mikä piti kaapelia kiinni. Ja siihen mä en laittanut öljyä enkä lämmittänyt. Koitin vaan suoraan vääntää ja sehän meni heti poikki. Joten kyllä se varmaan jotain auttoi, kun lämmitti ja laittoi öljyä. Mutta nyt mä koitan sitten laittaa virrat päälle ja katsoa, onko ABS-valo sammunut. Jos ei oo, niin sitten nollataan tuo järjestelmä. Ja sehän taas nollattiin oikosulkemalla tuo yksi liitin tuolta. Ja painamalla jarrupolinta valon tahtiin tai jotenkin silleen. Mutta lyö nyt te kaksi virta päälle ja katsotaan sitten, mitä tonne mittaristoon syttyy. Varmaan vielä lisää valoja. Katsotaan, miten käy. Vielä ainakin palaa apsivalo. Luultavasti se on vaan nollausta vaille. Tai sitten ei, mutta nollata aikaa ja katsotaan sitten, sammuuko. Eli meillä on nyt täällä pistoke, mikä on oikosuljettu tämmöisellä hyppiholla. Ja nyt sitten jalkajarrulle, virta päälle, jalka pois, jalkajarrulle. Jalka pois. Ja nyt pitäisi välähtää kahdesti. 1, 2. Ja nyt se tuli päälle. Nyt se sammuu. Nyt sitten virta pois. Hyppyjohto irti. Ja nyt meillä on nollattu ABS-järjestelmä. Nyt sitten katsotaan, syttyykö se uudestaan. Ja valo sammuu. Eli meillä on nyt ABS-järjestelmä nollattu. Ja nähtävästi se oli santurivika. Se voi toki vielä syttyä, kun lähdetään ajaan, mutta viimeksi me ei saatu nollattua, vaikka me parinkin otteeseen yritettiin. Mutta nyt anturi on vaihdettu, järjestelmä nollattu. Nyt sitten päästään fiksailemaan muita ongelmia, mutta yksi on nyt korjattu. Ehkä. En tiedä. Ja nyt seuraavaksi sitten mä ajattelin, että me voitaisiin vaihtaa tuo katti, mutta mä kävin kattoo niitä pultteja ja... Eli täällä me ollaan auto alla ja tuossa on sitten ne pultit. En tiedä miten nuo pitäisi saada sitten auki. Eli tässä on 2 ja tuolla on sitten 3. Mutta jos mä saan nämä 2 jotenkin pois, niin saisin tiputettua koko putken ja saisin työnnettyä autoalta pois. Mä koitan nyt teräsharjalla ottaa mahdollisimman paljon ruostetta pois ja sitten lämmittää erittäin kuumaksi. En tiedä miten tässä tulee käymään, mutta ei kyllä hyvin. Olen tässä nyt hionnut joku 100 tuntia tällä. Ja aika paljon on lähtenyt tuota irtoruostetta pois. On kyllä reilusti paremman näköinen, mitä äsken oli. Mutta tää on vaan päältä päin. Mä koitan nyt seuraavaksi lämmittää tuo erittäin kuumaksi. Ja sitten varovasti koitan vääntää. Se lähti auki. Tässä mulla on mutteri. Eli nytkö mennään kattoon tänne, niin siitä puuttuu mutteri. Vielä olisi toinen. Katsotaan lähteekö se. En olisi uskonut, mutta saatiin molemmat mutterit auki. En tiedä miten, mutta aukes. Nyt voidaan sitten vetää sitä koko putki pois. Ja katsoa sitten, saadaanko me ne 3 muuta auki. Voi kyllä olla, että meni kaikki tuuri näitten kaa. Vedetään putki pois ja katsotaan miltä se näyttää. Eli sieltä meillä tuli putki pois, tuossa on nyt katti ja tuossa on änkkä.
Ja tuossa on sitten loppupätkä. Ja nyt meidän pitäisi tuo vaihtaa uuteen. Se on vähän nyt pitempi, kun meidän uusi. Ja sitten mä huomasin kans, että nämä näyttää ihan Honda Mankin venttiilijousilta. Eli nämä oli tässä joustoliitoksessa. Eli tässä autossa ei ole muuta joustoliitosta kuin tuo. Ei ole tämmöistä. Tai mä en ole ihan varma, onko loppupäässä ollut tämmönen. Jotenkin olisi semmonen mielikuva, että voisi ollakin. Mutta tuossa on semmonen joustoliitos. Ja siinä on ollut näköjään Honda Mankin venttiilijouset. Mutta nyt kun me ollaan otettu putki irti, ja meillä on moottorin jälkeen vaan semmonen pieni mutka. Eli tässä on nyt suora putki, joten pakkohan meidän testata, miltä kuulostaa, joten eiköhän lyö käyntiin. Oli kyllä vähän raju ääni. Vähän meinaa kyllä soija korvissa. Mä nappasin nuo kuoret tuosta pois, ja tässä meillä on nyt vakiokatti, ja tuossa on uusi yleismallin katti, ja tää on vähän nyt lyhyempi, pitää jonkunlainen pätkä laittaa tuohon. Ja mä huomasin myös, että tää on täysin tukossa sisältä, on vaan muutama reikä enää, mistä on kaasut tänään päässyt. Ja mä huomasin, kun mä kiihdytin tolla, että yläkierroksilla alkoi vähän puutumaan, ja sitten kuuluu kauhea suhina, ja suhina on varmaan kuulunut tästä joustolaipasta. Meidän pitää saada nämä pultit auki, koska meidän pitää uudestaan käyttää nämä laipat. Joten mä alan työstämään näitä nyt seuraavaksi. Ja nääkin on kyllä aika hyvän näköiset. Katsotaan nyt, saadaanko auki. Se selviää hetken päästä. Eli nyt ollaan tapeltu tässä tämän putken kanssa aika pitkään. Kaksi saatiin auki ja yksi sitten katkes. Ja tämä katti on aivan tukossa. Ei ole pari pientä reikää, mistä kaasut on enää mennyt. Tästä jo kattoo valoa vasten, niin ei näy kyllä paljon mitään. Ei oikeastaan yhtään mitään. Ihan muutama reikä näkyy läpi. Ja sitten verrataan uuteen, niin hyvin näkyy läpi. Joten se on ollut erittäin tukossa. Ja sen takia sitten se ei jaksanut oikein yläkierroksilla vetää. Ja sen takia se puski pakokaasua täältä laipan välistä. Mutta nyt mulla on kaksi vaihtoehtoa. Mä joko poraan ton pois, tai sitten mä käyn metsästään samanlaisen laipan, mikä mätsää tähän. Koska mä tarvin näitä laippoja tuohon. Ja jos mä löydän samanlaisen, niin sehän menee sitten vaan uusilla pulteilla. Mutta jos sen löyä, niin sitten leikataan tuo tuosta pois. Laitetaan tuohon pultti. Mutta mulla alkaa loppua aika, joten tää video alkaa olla tässä. Eli paina tykkää, jos tykkäsit. Jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaa lisää. Ja mennään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!